Terveisiä Rintajouvin autoliikkeestä täältä Vantaan Airportista. Tänään esittelyssä meillä tämmönen täyssähköinen, klassinen, kaunis, musta, vuoden 2020 mallin Mini. Käykähän perille. Täyssähköisellä autolla tällä täydellä akulla kantama on noin 250 kilometriä. Auto on sisältäkin musta ja tyylikäs. Meillä on nahkaiset etuistuimet ja sporttiistuimilla totta kai. Äänentoistosta huolehtii myös Harman Kardonin äänentoistojärjestelmä. Tämä auto saa kätevästi kaupungissa parkkiin. Meillä on tutkat edessä ja takana. Meillä on myöskin peruutuskamera ja autohan on pieni kokoinen. Tästä jämäkkä auto kaupunkiralliin, mikä jottei myös maantie. Tervetuloa! Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com